Mä kyllä rakastan tuota napalmin tuoksua heti aamusta. Ollaanko siellä edellä? Juu. Huomentaa. Huomentaa. Huomenta Nella. Huomenta. Aha, niin. Se kyllä haisti itseasiassa aika pahalta. Mennäänkö suihkuun? Mennään vaan. Viestin. Ne on evakuoitu. Valkoiset on edennyt jo hervantaa, eikä mustat pysty pitämään rintamainaan kauhean kauan. No se ei sillä ole väliä. Meillä on kumminkin jotain semmoista, mitä ne ei tule ikinä saamaan. Mitä äijä nyt? Kun mitä Ren? No. Ihan persestä. Sä ajattelet sitä niin paljon. Sä ei makaa siinä auttamaan. Itkee. Eikö sä? Semmonen paska, niin pitää kyllä yöllä hereillä. Ja sä tajut, että mulla on koira perässä. Mä haluan vielä takas. Tää on vauvaa aita hankki. Mitä ei jota syy? Sä oli tuohon turpaan sen. Saastatte. Mun masentaa, että on jotain hauskaa tänään. Selvä. Nyt pitäisi aloittaa joku vallankumous. Hei, sotajoumalla me ei olla enää kentällä. Mikä vitun sotajoumalla teillä on? Vittu mulla menee hermot tähän pitun läpäheittoon. Kattokaa nyt vittu itteen. Te tuota mitään tosissaan ne vittu. Te vaan pelleilette, kun vittu mä oon tuolla. Te tiedä mitä tää Suomesta on. Tiedä mitä kaikkea paskaa mä oon tunnut tekeen ihmisille. Kaikkea paskaa mä oon tunnut tekeen vittu muille ihmisille. Ja vitun sama. Come on! Kaikki yksi.